joka niiden Lepismaalu, maalin tekijä 8, Teemu Selänen. Jokereiden ykkösvahti on noussut kohinalla maalivahtiemme kärkikastiin. Suon rauhallisuus luo hyvän pohjan koko Jokerin puolustukselle, mukana myös maajoukkueessa. Pumppu Rantanen nousussa Ari Sulanderin varjosta. Jokerit puolustaa. Loistavan kuntoukkaisen numero 4, Ari Salo. Raaka Arska katselee pelitilanteita lähempää kuin useat muut. Ehkä siksi näkee paremmin. Jäälin saalistajalla on edessään suuri tulevaisuus kiekkoilijana. Muutaman vuoden sisällä NHL-jäät kutsuvat tätä komearaamista ja monipuolista Philadelphian varausta. Oli yllätysvalinta kevään MM-kisoihin. Ajassa 7.41. Jokereiden ensimmäinen maali. Maalintekijä Janne Niinimaa. Numero 7, number 7, Santeri Hiponen. Lähes täydellinen kopio isoveljestään Valtterista. Välillä haukka, välillä jokeri, mutta aina mukana isolla sydämellä. Numero 24, number 24, joukkueen kapteeni, the captain of the team, Valtteri Immonen. Joukkueen kipparilla Valtteri Immosella on ikää yhtä paljon kuin jokereilla, 28 vuotta. Ja kuten jokereillakin, Valtterillakin on edessään parhaat vuotensa. Yeah.
Kova luu niin oman kuin vastustajankin maalin suulla. Tavaramerkkinä räjähtävät ylösnousut ja kova kuti. Nykyään Ottavan senaattori ja mukana myös MM-kisajoukkueesta. Kohuhankinta IFK:sta. Kulmikkaasta tyylistään huolimatta on yllättävän vaarallinen vastustajan maalin suulla. Kautta varjosti ikävä loukkaantuminen Isvestia turnauksessa. Juha Jokiharju, 23, Petri Varis, ajassa 45.18. 95, Kari Hartikainen. Yksi jokeripuolustuksen peruspilareista. Väkevä vääntäjä, joka silloin tällöin syöksyy näyttävästi ja tehokkaasti vastustajan maalille. On luottomies niin jokereissa kuin maajoukkueessakin. Plus miinus tilastoissa aina kärkipään miehiä. Ensi kaudella suuntaan Tukholma ja AIK. Kova kesäharjoittelukausi oli vihdoin ja viimein takana ja liigan startti lähestyi. Pelituntuman hakeminen aloitettiin perinteisesti mestarit vastaan maajoukkueottelulla. Ja kuuma kesä ei ollut vienyt mestareilta mehuja, vaan jokerit marssi tylysti maajoukkueen yli voittaen peräti 7-2. Ja ennakkosuosinkin paineet sen kun vain kasvoivat. Joukkueen valmentajana toista kauttaan Savonlinnan suuri poika Hannu Aravirta. Maajoukkueen kakkosvalmentaja ja Kurt Lindströmin jättäessä maajoukkueen valmentajan tehtävät siirtyy Hannu Aravirta vastuuvalmentajaksi maajoukkueeseen. Siinä itse isäjokeri Leksa Äikäs.
Ja maalivahtivalmennuksesta vastaa Jukka Ropponen. Joukkuejohtaja Jake Koskinen. Ja tässä jokerihuolto terävänä Tatu Vento. Joltti Artel. Ja Markku Raitamo. Jokereiden Forest Camp, lääkäri Ismo Syvähuoko. Kaada Karjalaa. Niin, mä oon tietysti ylpeä siitä, että mä oon mukana järjestämässä tätä turnausta. Ja tää turnaushan koostuu neljästä joukkueesta, joista on yksi on tietysti Winnipeg, toinen Jokerit ja kolmas on IFK. Ja neljättä joukkuetta ei ole vielä valittu, se on joku ruotsalainen tai suomalainen joukkue. Ja tämähän on semmoista yhteistyötä, mitä mä oon pyrkinyt saamaan suhteet NHL ja ulkomaisiin joukkueisiin. Ja tietysti mä oon hyvin tyytyväinen, että me pystytään järjestämään Suomessa tämmöinen turnaus. No niin, mä oon tietysti tosi iloinen, että on taas päässyt tänne Suomeen. Ja tietysti on Winnipegin edustajana täällä ja voin sanoa, että ainakin Winnipegissä ollaan todella innokkaina odottamassa sitä ensi syksyä. Että Winnipegissä on aina ollut hirveästi suomalaisia pelaajia ja suomalaista jääkiekkoa on ollut arvostettu täällä. Et sikäli mä uskon, että Jetsit on oikea joukkue tulemaan tänne. Ja tämä antaa varmasti ainakin meidän Jetsien pelaajille todella hienon kokemuksen tulla. Siellä on paljon pelaajia, jotka ei ikinä ollut Euroopassa, varsinkaan Suomessa, joten varmaan tulee olla sellainen kokemus, mitä ei varmasti unohda koskaan. Ja ne ei todellakaan paljon Suomessa tiedä. Ehkä Suomen liput tunnistavat, mutta ei muuta. Ja ainakin se on ollut hienoa. Mä olin nyt eilisen päivän New Yorkissa NHL-kavereiden vieraana. Mä oon tehnyt kyllä hirveästi töitä tuon Jalliksen kanssa. Ja sille, että mä oon mennyt välillä ihan sekaisinkin tästä hommasta. Mutta että onneksi tää on tosi hieno mahdollisuus, että Jetsit pääsee tulemaan tänne. Ja sitten toivotaan, että Jetsit hakkaa kaikki suomalaiset jengit. Mutta tosiaan Jetsit tosi iloisia, että saa tulla tänne ja toivottavasti tulee hieno turnaus. Ladies and gentlemen, welcome to Helsingin Jäähalli Ice Stadium for the opening game of the 1994 Nike NHL International Challenge. Tämän illan ottelu on ensimmäinen tulevan kolmen vuorokauden jännittävässä turnauksessa ja myös ensimmäinen 13 vuoteen pelattava NHL-ottelu Suomessa. Toivotetaan seuraavaksi tervetulleeksi viikonlopun turnauksen isäntäjoukkue. Huomenna otteluvuorossa hallitsevat Suomen mestari, tässä tulevat Jokerit. Also playing tomorrow, please welcome the host team for this weekend's tournament, the 1994 Finnish champion from Helsinki, Jokerit. Vuorossa Winnipeg Jets. Numero 27, number 27, Teppo Nurminen. Ja tänä vuonna numero 8, and wearing number 8, Teemu Selänteen. Jiekkokauden mielenkiintoisimpia tapahtumia oli ennen liigan käynnistystä Teemu Selänteen ja Winnipeg Jetsin Helsingin vierailu. NHL International Challenge-turnaukseen tulivat mukaan Jokereiden ja Winnipegin lisäksi vielä IFK ja Tappara. Merkittävää oli, että Teemu Selänne palasi akillesjänteen remonttinsa jälkeen 8 kuukauden tauolta ja peli kulki heti komeasti. Kolmikko Keith Tkachuk, Aleksei Shamnov ja Teemu Selänne näytti kansalle olevansa maailmanluokan trio. Teemu Selänne palkitsi kotiyleisönsä tekemällä 4 maalia Tapparan verkkoon. Lukemiksi 2-1 maalin tekijä Teemu Selä. Okay.
salamoiva pyörremyrsky. Pelaaja, jota muut vihaavat, yleensä kuitenkin vain siksi, etteivät saa tätä kiinni. Ensi vuonna Jokiharjun pelipaikka on Tukholman AIK. On Pohjois-Karjalan mies. Hänen säkenöivä hyvän tuulisuutensa tarttuu jäällä muihinkin. Peli kuin peli, pallo kuin pallo, niin Rambolta kaikki käy. Loukkaantuminen sotki kuitenkin muuten hyvää kautta. Tahto Törmänen on Jokereiden akateeminen maalintekijä. Kovissa kahinoissa kuin kotonaan. Mainioiden pudotuspelien ansiosta nousi MM-kisa miehistöön. Selkäleikkaus sekoitti Keke Säilynojan suunnitelmat. Ensi kaudella edessä uusi tuleminen.